Täällähän on ihan järjetön määrä jengiä, että tämä on, olisikohan mulla 5. tai 6. kerta paikan päällä ja tosi mahtava kattaus niin kumppaneita kuin sitten valtiopuolen toimijoita, että oikein mukavasti. Ja juuri on tässä kuuntelemassa Valtorin Pasi Lehmuksen puheenvuoro ja hyvin mielenkiintoinen ja inspiroiva. No, valtio on ensinnäkin meidän suurin asiakas ja täällä on tosi paljon potentiaalia vielä ja osa on aina uutta porukkaa, joka tulee tänne ja kaikki ei ole kuitenkaan meillä vielä ehtinyt käydä. Erittäin hyvin niin kuin kahtena aikaisempanakin kertana, että paljon ihmisiä, paljon meidän asiakkaita, paljon tuttuja, paljon yhteistyökumppaneita. Erittäin hyvin. Kannatti ehdottomasti tulla, eli hyvä kohdeyleisö meille nimenomaan niitä ihmisiä, ketkä on päättäjiä ja asiantuntijoita myös näissä asioissa, mitä me tehdään. Eli ihan ehdottomasti on kannattanut tulla tänne kyllä. Kyllähän tämä meidän kaltaiselle yritykselle on tärkeä markkinakohderyhmä ja meidän tuotteet hyvin suunnattu tälle alueelle, että tämä on erittäin tärkeää ja nyt tapahtuu niin paljon uudistuksia niin valtion puolella kuin maakunnissa ja kunnissa, niin tämä on meille huikea mahdollisuus ja siksi me halutaan olla täällä. Täällä on kivoja ihmisiä. Tottuu tapaa julkishallintoa, ymmärtää sitä kieltä, mitä puhutaan, alkaa ymmärtää, että tämä ei ole mikään tekninen juttu, vaan tämä on niin kuin meidän yhteistä elämää. Digitalisaatio, joka ei ole mikään tekninen juttu, se on niin kuin parempaa elämää. Täällä on sopivasti näitä tietoiskuja ja tämmöisiä kiinnostavia luentoja ja tarjoilut on mitä mahtavimmat paikan päällä.